Mä näin meidän entinen huoltomies jossain. Ja mä en tiedä. No se oli kiva. Se oli kiva nähdä. Mutta mä en tiedä oliko kiva vai ei, koska se sanoi mulle, että sä oot kasvanut. Kasvanut Ja lihonut. Mä en tiedä mitä mä vastaan. Mäkin on lihonut. Niin, mutta mä sanon vaan hänelle, että no niin, on paljon ruuat Suomessa. Mä soin liikaa Filippineillä. Tänään me lähdetään treffeille ja mä olen hänen kuskina. Koska mä olin toissa yövuorossa. En ole vielä saanut nukuttu. No niin. Voi kaikki olla nyt täällä. Mall of Tripla. Now turn sharp right towards Länsi-Pasila. Länsi-Pasila. Meidän navigatori on englantilainen. Please turn right in 150 meters towards Länsi-Pasila and then keep right. Hän on englantilainen. Onko sitä vaihtunut? Ei. Mä en tiedä. Miksi se näyttää eri suuntaan? Mä en tiedä. Pasilassa on nyt aika paljon uusia rakennuksia, taloja, kerrostaloja. No ihan varmaan kalliita. Ihan varmaan. Niin. Yritäpä asua tässä lähellä. Mä muistan tää paikka kun mä olin Suomessa, niin tää oli vapaa. Niin. Tää paikka. Mutta Tää oli ihan... Nyt on täynnä. Niin. Tää oli silloin niin tyhjä. Nyt on täytetty. Isoja taloja. Tosi nälkää. No niin, ollaan perillä. Mitä on kiva Triplassa on se, että se ensimmäinen tunti on ilmainen, mutta sitten sen jälkeen on maksullinen. Hyvä kuski. No niin, ollaan turvallisesti perillä. Joo. Hyvä. Hyvä minä. Mennään syömään Hopway. Wow, Hopway. Nyt on tässä aika paljon alennuksessa. Vitsi, se on. Ale. Vain 2 euroa. Me päätettiin mennä syömään teppanyakkiin. Täällä on buffettiruoka. Tää on kiva ravintola, koska heillä on paljon vaihtoehtoja. Saa valita valmiit ruuat tai sitten koota omat suosikit ja anna heidän laittaa tai paistaa.
Löysitko mitään? Löysitko mitään? Ei oo. No niin, käytiin syömässä ja etsitän jotain kivaa. Tipo. Toi on. Tossa. Nyt ollaan H&M:ssä. H&M:ssä. Paljon se on? 15. Niin, 6 euroa. No niin, nyt ollaan kotona. Me ollaan käyty Triplassa, syötiin ja sitten katseltiin vähän. Että aika paljon on alennuksessa taas kyllä. Niin me juodaan kahvia tässä, sitten hetken päästä me lähdetään kirkkoon. No niin, siinä on sitten meidän treffipäivä ja kiitos kun olette katsonut tätä mun videota ja nähdään taas ensi kerralla.